Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Tappara loppulukemat 4-2 ja liikkeelle vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista Jussi Tapola. Ole hyvä. No, onnittelut Veltsulle ja JYPille pisteissä tietysti, että Veltsu sai hyvin joukkueensa tuohon alkuun valmiita. Mä en saanut tuota joukkuetta valmistettua sillä tavalla, miten tänne varsinkin pitää saada ekaa erään pelaamaan. Ja 2-0, sitten pystyttiin erätaululla sitä pumppausta ja latausta hakemaan. Sitten tietysti kolmas erä oli meille läpi jo rankkari ja sitten seuraavassa hetkessä vastustaja tekee 3-2, niin siinähän se kulminaatiopiste ja ratkaisu sitten peliin oli, että kova ja tiukka peli ja JYP oli tänään varmasti ton verran parempi. Kiitoksia sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, hyvä sisääntulo, erittäin tyytyväinen eka erään, toiseen erään 10 minuuttia, mitä hän nyt olisi ollut. Sen ylivoimamaalin jälkeen sitten, niin sitten tuli huono jakso meille, hyvä jakso Tapparalta. Ja tasoitus 2-2, henkilökohtainen virhe. Sellainen nöyryys katos, fokus katos hetkeksi. Sen tämän sanon joukkoja, kun Tappara on, niin maalit on todella kortilla. Että tuossa on meillä yksi sellainen teema niin kuin kaiken kaikkiaan, että sellaiset lapsukset katois meiltä pois tässä tämän kevään aikana. Ja varsinkin kun näitä tiukkoja pelejä mennään. Kolmanteen erään, se ei ole helppo juttu lähteä, vastustaja tulee tasoihin ja lähtee kolmanteen erään pelaamaan, mutta siitä iso krediitti joukkueelle, että pysty kasaamaan fokuksensa taas takaisin ja pääs oikealle tasolle. Kolmas erä oli tiukka ehkä me oltiin tuon verran parempi. Erityisen tyytyväinen siitä, että tuon edellisen Hämeenlinnan vierailun jälkeen me pelillisesti palattiin sille tasolle, millä pitää olla, jos meinaa niin oikeasti hyviä joukkueita vastaan pärjätä. Kiitos joukkueelle. Matka jatkuu huomenna nopeasti. Kiitoksia sitten. Kysymyksiä valmentajille. Kysytään ensin Jussi Tapolalta, että jos vertaa tämän vuoden puolella oleviin tuloksellisesti hyviin peleihin, niin miten vertaisi tätä ottelua nyt sitten siihen, oliko se nimenomaan se alku, mikä nyt oli se ongelma? No kyllä varmasti se semmoinen niin kuin luistelu, reagointi, kamppailu, oman maalin puolustaminen siinä maalin edessä, niin se ei ollut tänään sillä tasolla, millä se pitää olla tässä liigassa. Ja siitä me oikeastaan kärsittiin vielä tuossa koko ajan yksi hylätty maali. Ja sekin oli semmoinen tilanne, missä olisi pitänyt puolustaa paremmin sitä oman maalin edustaa, että siinä me oltiin tänään heikkoja, siinä me ollaan oltu näissä vuodenvaihteen jälkeisissä peleissä hyviä ja nyt vaan täytyy saada ne perusarvot kuntoon taas huomista kohti ja tästä eteenpäin, että pystytään näitä pelejä voittamaan. Kiitoksia ja sitten kysytään Veltsulta, että puhuit niistä lapsuksista ja niin, että pitäisi kevään aikana saada pois, niin mitäs toimia siihen on, että niin lapsuksista tässä saisi karsittua ulos pelistä? No kyllä se on ihan pelaamalla ja fokus täytyy säilyä vaan, että niin se vaan menee, että oppirahoja välillä maksellaan, mutta että se kuuluu tähän juttuun ja sitten siitä ei saa pistää päätä pensaaseen, pitää olla rohkea siitä huolimatta ja jatkaa hommia, mutta oppia niistä virheistä pitää, se on se juttu, että ei, ne liikkuu tuolla, ne on sellaisia juttuja, mitkä on siellä pelaajan pään sisällä ja henkilökohtaisella tasolla, että niihin on hirveän vaikea muuten vaikuttaa kuin ihan puhumalla. Sen verran otan vielä tuohon tuosta, ettei jää kellekään epäselväksi. Ei viime hetken aikalisä, niin siinä ei ollut todellakaan sitten niin kuin mitään vastustajalla mitään kettuilua. Että meillä oli kentällinen, mikä teki maalin siihen ja meillä putosi yksi sentteri pois. Ja halusin sen saman kentällisen sinne ja 50 sekunnissa niin Tapparan tasoinen joukkue pystyy kääntämään kyllä peliä vielä. Se siitä. Kiitoksia, se olisikin ollut seuraava kysymys, mutta kysytään kuitenkin sen verran sitten vielä ihan isosta kokonaiskuvasta, nimittäin JYP ei ole tällä kaudella nyt hävinnyt kolmea peliä edes putkeen, niin mitä se kertoo tällä hetkellä omasta mielestä isosta kuvasta siitä tasaisuudesta, miten homma on kulkenut? No kyllä, siinä varmaan on pystytty pääsemään niin kuin siihen omaan peliin kiinni pienten virhehyppyjen jälkeen. Ja tämä oli kyllä hyvä, niin kuin se lämmittää mua kaikista, totta kai aina pisteet ja tuolla, mutta se, että niin kuin pystytään korjaamaan nopeasti, niin se on
montut jää mahdollisimman pieneksi. Niin se on hyvä juttu. Sitten vielä jos otteluvalvoja siellä jossakin kulman takana siellä. Ihan selvyys tuohon hylättyyn maaliin, mikä tuli. Siinä näytti ainakin tallenteelta siltä, että siinä ei olisi ollut edes maalivahdin alueella. Juuri näin, eli kuulutus meni väärin. Tuomari hylkäsi maalivahdin häirintänä, kertoi tämä aitio, mutta kuulutus tuli eri tavalla. Hylkäysperusteet oli olemassa. Rajatapaus tosiaan, että ollaan ihan harmaalla alueella, mutta ei voida moittia ratkaisua. Selvä, kiitoksia. Tuo olikin hyvä täsmennys, että kuulutus oli pielessä. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Meitä kun ei ole, niin toivotetaan Tapparalle hyvää kotimatkaa. Tilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden Jyppelän kanssa paikan päällä Tuomas Bielman ja Daryl Boys. Ja jatketaan tätä lehdistötilaisuutta nyt kahden Jypsoturin kanssa, Tuomas Bielman ja Daryl Boys. You wanna make the announcement in Finland? In Finnish. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Se meni erittäin hyvin. Do we also do the interview in Finnish? Yeah, no. No, okay. Tough game against Tappara tonight, 4-2. After the game, comments about the game? I thought it was pretty evenly matched game. It came down to special teams in the end. We capitalized on two power plays and they scored on one, so I think it was a big part of our win tonight. The first period was a very good performance from the team, but the second period we were having problems and Tappara made two goals. What was the reason that we didn't get the 40 minutes good play? I think sometimes you just get caught up in your success and everything was going well and didn't feel like we kept our momentum and our rhythm going through the second period, and when they got their first one and then they started to build momentum and we just sort of lost our way in the second period, but thankfully we regained our rhythm. Head coach said that he wants some new energy in the lines, and you were playing now with Eric and Pile. What kind of line that is to play? I thought it was really good tonight. They usually play with Huba. Me and Huba just try and rely on our speed out there, and I try to throw the body when I get into the zone. So I thought it was good chemistry for our first game, and hopefully we can just keep building off that. Yeah, and your own game tonight, 2 assistant points. So are you satisfied your performance? Very satisfied. Ja sitten otetaan pieni käännös radion kuulijoille tästä Darylin hyvän illan jälkeen. Mennään lyhyesti, koska sieltä tulee niin hyvin, että eiköhän ymmärrettävästi tullut. Mutta joka tapauksessa kuitenkin hyvin tasainen peli ja nimenomaan Darylinkin mielestä tämä ylivoimapeli tämän homman käänsi, nimittäin Jyppi oli siinä tehokkaampi. Ja siitä, minkä takia ei sitten tullut ihan täyttä peliä, nimenomaan toisessa erässä tuli vaikeuksia, niin siinä kohtaa, kun Jyppi olisi pitänyt säilyttää se momentumi, niin Tappara ei, ja kun Tappara alkoi se tulemaan takaa, niin siinä vaiheessa se ei sitten onnistunut. Mutta tuosta ketjumuutoksesta, mikä oli ehdottomasti tämän päivän mielenkiintoisen asia, eli ykkösketjun Daryl Boysin kertoi, että on hyvin samankaltainen pelaaja kyllä Huban kanssa, että molemmat pelaavat samalla tyylillä ja tietenkin oli sitten tänään hyvin tyytyväinen oman suorituksensa, mutta myös siihen, että ensimmäisen pelin kohdalla jo tuo kemia toimi tuon ketjun kanssa, niin hyvä näin ja pisteisiin toki tyytyväinen, mitä tänään mätti. Siinä käännössä sitten Pile, sä oot ollut tänään median suosikkipoika, melkein kaikki tiedotusvälineet alibia lukuun ottamatta, mitkä peliä on ollut seuraamassa, on sua tänään haastattelut, niin nyt tuolta kuulun nurkan takaa, että on vielä tulossa sekin. Mut tiukka peli Tapparaa vastaan 4-2 ja niin kuin tuossa Darylkin sanoi, niin toisessa erässä vähän notkahti, mutta saatiin käännettyä peli. Sun kommentit tästä illasta. No aika lailla vastaavanlaista kuin Boysilla, että hyvä alku ja yli alivoimat näissä peleissä kumminkin ratkaisee sitten, että tänään saatiin siinä kaksi onnistumista ja kaveri yhden. Ja mun mielestä muutenkin pystyttiin tänään niin kuin pelaamaan sillä tavalla, kun oltiin sovittu ja koko joukkue oli niin kuin siinä jutussa tänään niin kuin oikeasti mukana. Että tämä oli hyvä ponnalluslauta taas lähteä eteenpäin. Sulla tänään tehot 1+1 ja maalin jälkeen helpottunut tuuletus. No ihan mukava tehdä maali ja joukkue voittaa, niin ihan täytyy olla iloinen.
No sen verran täytyy kysyä, jos miettii tota HPK-vieraspeliä. Siellä tuntuu, että jalat vähän jäi bussiin ja nyt sitten kotipelissä kuitenkin saatiin taas tätä hyvää energiaa ja ilmettä tuotua. Niin mikä tekee sen eron, että kotona lataus on suurempi? No totta kai pitäisi ensinnäkin, että ei semmoista esitystä, mitä me esitettiin tiistaina Hämeenlinnassa, niin oli se kotona tai vieressä, niin ei pitäisi tapahtua. Mutta kotipelissä on totta kai, täällä on kotifanit, täällä on niinku hyvä tunnelma hallissa ja tää on niinku inhottava paikka vastustajalle tulla pelaamaan, niin siitä saa semmoisen ekstra latauksen ja että ne on, kotipelit on kumminkin tärkeitä, että nykypäivänä vieraspeleistä pisteenkin ottaminen, niin se on todella kovan työn takana, koska jokainen kotijoukkue haluaa kynsihampain voittaa omat kotipelinsä, niin vierassa pitää niin kuin vielä enemmän paremmin pelata periaatteessa kuin kotona. Ja vieraisiin päästään taas huomenna. Isokirkko kutsuu ja Helsingin IFK, millä fiiliksillä petojen luolaa? Hyvällä fiiliksellä, että siellä on IFK erittäin hyvässä lennossa ja tosi hyvä haaste meille ja tää on niinku hyvä, että tässä on heti perään tosi kova peli tulee, että päästään oikeasti nyt mittaamaan sitten itsemme kunnolla siellä vieraskaukalossa, että siellä on isot 3 pistettä jaossa. Kiitoksia Pille, sitten kysymyksiä pelaajille. Ihan vain Pileltä nopeasti huomiosta sen verran, että tai ylipäätään vieraspeleistä, niin huomaatko itse, että jollakin eri tavalla sitten lähdetään noihin vieraspeleihin niin sanotusti pelillisesti latautumaan kuin verrattuna kotipeleihin? No kyllä siis ihan siis periaatteessa samalla lailla. Siis ihan niin kuin samat palaverit ja käydään niin kuin läpi, että sillä tavalla niin kuin eroa siitä kotipelistä muuta kuin, että se on, matkustetaan bussilla sinne pelipaikkakunnalle ja tehdään, ettei se siis sillä tavalla, totta kai se on erilaista pelata vieraissa, mutta niin kuin samat valmistautumiset ja toisaalta siinä on niin kuin hyvää keskittynyttä aikaa niin kuin bussimatkalla valmistautua kaikille ne omat jutut, miten käyttää sen matka, lepää ja toiset nukkuu, katsoo jotain elokuvaa ja keskittyy siihen peliin. Et siinä on kumminkin se oma aikansa, minkä sä kerkeet tehdä, että sä oot varmasti niin kuin valmis, koska ei siinä kuin yksi syy, miksi me mennään bussilla 3 tuntia huomennakin Helsinkiin. Et se on se peli ja kyllä niin kuin siihen pitää olla silloin niin kuin valmis. Kiitoksia, ei muuta tällä erää. Do you have any comments about Pille's answer? Yeah, he was just... No ehkä voisikin sitten ensi vuonna kääntää englanniksi, mitä Pile on vastannut suomeksi. Tämä homma jatkuu tiistaina, silloin vastassa on Lappeenrannan Saipa.